Siitä niin. Yksi kierros vielä ja ulkopuoli vähän suorempi, että se ei ole liian pitkänä. Aktivoin pohkeella vähän enemmän. Sitten vähän laukkaan. Ja sitten tänne toiseen päätyy tän linnarin yli. Tarkkana nyt, että ulkopuoli on mukana. Ja aktivoin. Mitä on menossa? Puoli yli. Ulkopuoli mukaan. Taas ulkopuoli mukaan. Käänny. Hyvä. Puoli. Ja vielä kerran linnari. Hyvä. Aktivoi takaa. Aina ratsastat niinku etäisyyden jokaiselle puolille. Hyvä. Tämän puolin yli. Käänny vasemmalle.